jos se onkin niin, että kun mietitään pelaajan kehittymistä ja sitä jaksoa sieltä vaikka nyt 6-vuotiaasta aina sinne 16-vuotiaaksi, siinä on 10 vuotta. Ja me valmentajat ollaan siitä aina vaan vuosi tai 2 sen pelaajan mukana. Fysiikkacoachit vaihtuu, jos niitä on, lajivalmentajat vaihtuu, niin mitä meistä aina jää sille pelaajalle, koska kun muistelette omaa uraanne tai omia vuosianne jossain lajissa, on se sitten jalkapallo tai joku muu, niin te muistatte sieltä ehkä jonkinlaisia hahmoja, semmoisia mentorihenkisiä valmentajia, jotka on saanut teidät oppia jonkun taidon. On se sitten lajitaito tai fyysisen harjoittelun taito tai taito ihan elämässäkin. Me muistetaan yleensä sellaisia hahmoja, ketä meidän elämässä on. Niin jos nämä hahmot henkilöt pystyy meille jotain opettamaan systemaattisesti, ja se on jotain niin vahvaa kuin taito, niin me varmasti se muistetaan. Ja sitä kautta, kun muistetaan, ehkä opitaan ja ymmärretään lisää, ja sitä kautta motivoidutaan huomioimaan se oman tekemisen laatu koko peliuran. Eli jos pelaajalle annetaan 6-vuotiaana jo mahdollisuus oppia taitoa, niin 16-vuotiaana se sen varmasti osaa. Mutta se pitää niin sanotusti aluksi opettaa. 6-vuotiaalle opetetaan eri lailla kuin 10-vuotiaalle ja sitten 16-vuotiaalle nämä jutut viedään vielä vähän eri lailla. He havainnoivat eri lailla omaa tekemistään ja ympäristönsä tekemistä. Esimerkiksi 10-vuotias osaa osoittaa tai alle 10-vuotias osaa osoittaa pelikaverilta tiettyjä virheitä helpommin kuin itseltään. Sitä voi hyödyntää. Voitte muistaa tämän, että jos teillä on jonkinlainen fyysisen harjoittelun liike tai osio meneillä, niin sitten kun pistää pariharjoittelun käyntiin ja pistää heidät vahtimaan toisiaan, niin sanotaanpa näin, että pelkästään sen pariharjoittelun ottamalla pariharjoittelua mukaan fyysiseen tekemiseen, toinen huilaa, toinen katsoo, niin sanotaan näin, että siinä on aika iso mahdollisuus molemmilla oppia. Ja siinä vaiheessa, kun oppii ja osaa opettaa, niin nämä junioritkin, niistä tulee semmoisia pieniä apuvalmentajia. Eli jos nyt haluaa mun vinkin 1, mikä on tosi helppo ottaa käyttöön ja mikä ratkaisee tätä pelaajakehityksellistä haastetta, mikä mulla tuolla otsikossakin on, niin se on monesti se, että opettajia ei ole tarpeeksi tai ei ole vielä ymmärrystä oikein, että mitä pitäisi opettaa, missä järjestyksessä. Niin sitten, jos pelaajat laittaa vaan tarkkailemaan toisiaan, niin sitä tapahtuu automaattisesti. Se on siis mun vinkki 1 teille, jos haluatte jotain tästä tuokiosta viedä sinne fyysisen harjoittelun osioihin. Mutta tosiaan tämmöisiä ajatuksia täällä mulla aina välillä herää, että mitä jos se onkin tuosta fyysisen harjoittelun taidon opettamisesta kiinni ja sitten 10 vuodesta, missä opitaan lisää. Jos se onkin niin, että kun mietitään pelaajan kehittymistä ja sitä jaksoa sieltä vaikka nyt 6-vuotiaasta aina sinne 16-vuotiaaksi, siinä on 10 vuotta. Ja me valmentajat ollaan siitä aina vaan vuosi tai 2 sen pelaajan mukana. Fysiikkacoachit vaihtuu, jos niitä on, lajivalmentajat vaihtuu, niin mitä meistä aina jää sille pelaajalle, koska kun muistelette omaa uraanne tai omia vuosianne jossain lajissa, on se sitten jalkapallo tai joku muu, niin te muistatte sieltä ehkä jonkinlaisia hahmoja, semmoisia mentorihenkisiä valmentajia, jotka on saanut teidät oppia jonkun taidon. On se sitten lajitaito tai fyysisen harjoittelun taito tai taito ihan elämässäkin. Me muistetaan yleensä sellaisia hahmoja, ketä meidän elämässä on. Niin jos nämä henkilöt pystyy meille jotain opettamaan systemaattisesti, ja se on jotain niin vahvaa kuin taito, niin me varmasti se muistetaan. Ja sitä kautta, kun muistetaan, ehkä opitaan ja ymmärretään lisää, ja sitä kautta motivoidutaan huomioimaan se oman tekemisen laatu koko peliuran.
Eli jos pelaajalle annetaan 6-vuotiaana jo mahdollisuus oppia taitoa, niin 16-vuotiaana se sen varmasti osaa, mutta se pitää niin sanotusti aluksi opettaa. 6-vuotiaalle opetetaan eri lailla kuin 10-vuotiaalle ja sitten 16-vuotiaalle nämä jutut viedään vielä vähän eri lailla. He havainnoivat eri lailla omaa tekemistään ja ympäristönsä tekemistä. Esimerkiksi 10-vuotias osaa osoittaa tai alle 10-vuotias osaa osoittaa pelikaverilta tiettyjä virheitä helpommin kuin itseltään. Sitä voi hyödyntää. Voitte muistaa tämän, että jos teillä on jonkinlainen fyysisen harjoittelun liike tai osio meneillä, niin sitten kun pistää pariharjoittelun käyntiin ja pistää heidät vahtimaan toisiaan, niin sanotaanpa näin, että pelkästään sen pariharjoittelun, ottamalla pariharjoittelua mukaan fyysiseen tekemiseen, toinen huilaa, toinen katsoo, niin sanotaan näin, että siinä on aika iso mahdollisuus molemmilla oppia. Ja siinä vaiheessa, kun oppii ja osaa opettaa, niin nämä junioritkin, niistä tulee semmoisia pieniä apuvalmentajia. Eli jos nyt haluaa mun vinkin 1, mikä on tosi helppo ottaa käyttöön ja mikä ratkaisee tätä pelaajakehityksellistä haastetta, mikä mulla tuolla otsikossakin on, niin se on monesti se, että opettajia ei ole tarpeeksi tai ei ole vielä ymmärrystä oikein, että mitä pitäisi opettaa, missä järjestyksessä. Niin sitten, jos pelaajat laittaa vaan tarkkailemaan toisiaan, niin sitä tapahtuu automaattisesti. Se on siis mun vinkki 1 teille, jos haluatte jotain tästä tuokiosta viedä sinne fyysisen harjoittelun osioihin. Mutta tosiaan tämmöisiä ajatuksia täällä mulla aina välillä herää, että mitä jos se onkin tuosta fyysisen harjoittelun taidon opettamisesta kiinni ja sitten 10 vuodesta, missä opitaan lisää. Jos se onkin niin, että kun mietitään pelaajan kehittymistä ja sitä jaksoa sieltä vaikka nyt 6-vuotiaasta aina sinne 16-vuotiaaksi, siinä on 10 vuotta. Ja me valmentajat ollaan siitä aina vaan vuosi tai 2 sen pelaajan mukana. Fysiikkacoachit vaihtuu, jos niitä on, lajivalmentajat vaihtuu, niin mitä meistä aina jää sille pelaajalle, koska kun muistelette omaa uraanne tai omia vuosianne jossain lajissa, on se sitten jalkapallo tai joku muu, niin te muistatte sieltä ehkä jonkinlaisia hahmoja, semmoisia mentorihenkisiä valmentajia, jotka on saanut teidät oppia jonkun taidon. On se sitten lajitaito tai fyysisen harjoittelun taito tai taito ihan elämässäkin. Me muistetaan yleensä sellaisia hahmoja, ketä meidän elämässä on. Niin jos nämä henkilöt pystyy meille jotain opettamaan systemaattisesti, ja se on jotain niin vahvaa kuin taito, niin me varmasti se muistetaan. Ja sitä kautta, kun muistetaan, ehkä opitaan ja ymmärretään lisää, ja sitä kautta motivoidutaan huomioimaan se oman tekemisen laatu koko peliuran. Eli jos pelaajalle annetaan 6-vuotiaana jo mahdollisuus oppia taitoa, niin 16-vuotiaana se sen varmasti osaa, mutta se pitää niin sanotusti aluksi opettaa. 6-vuotiaalle opetetaan eri lailla kuin 10-vuotiaalle ja sitten 16-vuotiaalle nämä jutut viedään vielä vähän eri lailla. He havainnoivat eri lailla omaa tekemistään ja ympäristönsä tekemistä. Esimerkiksi 10-vuotias osaa osoittaa tai alle 10-vuotias osaa osoittaa pelikaverilta tiettyjä virheitä helpommin kuin itseltään. Sitä voi hyödyntää. Voitte muistaa tämän, että jos teillä on jonkinlainen fyysisen harjoittelun liike tai osio meneillä, niin sitten kun pistää pariharjoittelun käyntiin ja pistää heidät vahtimaan toisiaan, niin sanotaanpa näin, että pelkästään sen pariharjoittelun, ottamalla pariharjoittelua mukaan fyysiseen tekemiseen, toinen huilaa, toinen katsoo, niin sanotaan näin, että siinä on aika iso mahdollisuus molemmilla oppia. Ja siinä vaiheessa, kun oppii ja osaa opettaa, niin nämä junioritkin, niistä tulee semmoisia pieniä apuvalmentajia.
Eli jos nyt haluaa mun vinkin 1, mikä on tosi helppo ottaa käyttöön ja mikä ratkaisee tätä pelaajakehityksellistä haastetta, mikä mulla tuolla otsikossakin on, niin se on monesti se, että opettajia ei ole tarpeeksi tai ei ole vielä ymmärrystä oikein, että mitä pitäisi opettaa, missä järjestyksessä. Niin sitten, jos pelaajat laittaa vaan tarkkailemaan toisiaan, niin sitä tapahtuu automaattisesti. Se on siis mun vinkki 1 teille, jos haluatte jotain tästä tuokiosta viedä sinne fyysisen harjoittelun osioihin. Mutta tosiaan tämmöisiä ajatuksia täällä mulla aina välillä herää, että mitä jos se onkin tuosta fyysisen harjoittelun taidon opettamisesta kiinni ja sitten 10 vuodesta, missä opitaan lisää.